Mä oon Otto Santala, me ollaan ollut tänään asiattomista Olfan Jaakko Tilien kanssa puhumassa Innovation Homella yritysjohdon talousseurannan bucket lististä vaikeina aikoina. Kerrotaanko Varpu tarkemmin tässä talousseurannasta? Joo, mä oon sivulla Varpu Akkotilien toimitusjohtaja ja mä puhuin siitä, että miksi on niin tärkeää seurata yrityksen raportteja, tuloslaskelmaa, tasetta, kassavirtalaskelmaa, ennustetta ja budjetointia sekä kustannuspaikkaseurantaa. Ja semmoinen tärkeä pointti, että jos et ymmärrä niitä raportteja, niin kysy kirjanpitäjältäsi. Mä oon Peter Rasmussen asianajotoimisto Alfasta. Me käytiin Alfan puheenvuorossa läpi sitten sitä oikeudellista tulokulmaa, mitenkä hallituksen ja toimitusjohtajan tulee tää talouspuoli organisoida, jotta hallituksella on se riittävä talousdata käytössä, kuinka sitä luetaan, miten seurataan oman pääoman riittävyyttä, jos oma pääoma oltaisiin menettämässä, minkälaisia ilmoitusvelvollisuuksia yritysjohdolla siinä on, millä tavalla yrityksen varoja voidaan tiukassa tilanteessa jakaa, mitä raameja osakeyhtiölaista siihen tulee. Nämä on kysymyksiä, jotka jokaisen hallituksen jäsenen pitää siinä käytännön arjessa tietää. Usein silloin, jos on vaaran paikkoja, niin toimitaan eri tavalla kuin miten laki on kirjoitettu. Ja jos teillä on kysymyksiä, jos mietityttää, niin kannattaa olla ennen yhteydessä, ennen kuin näitä toimia tehdään. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos.